Niin, hyvää rakasta iltapäivää teille kuulijat, etenkin katsojat. Se on 8. päivä kesäkuuta lauantai. Ja sama vuosi kuin edellisillä kerroilla. No, nyt näemme sitten vähäistä aikaa. Ja ensimmäisenä tuli mieleen eilen, kun ratikalla menin, niin myös siellä on hirveät. Kesällähän nyt on aina hirveät remontit ja on kaikkea muutakin. Ja Mannerheimin tiellä ja metro ei kulje pätkän matkaa. Mutta on siellä muutakin. Siellä oli myös tämä tuomiokirkko taas restauroinnissa. Että en ymmärrä, vaikka on kuinka hyvässä maalissa, niin miksi aina näitä rakennuksia maalataan uudestaan ja uudestaan, että ikään kuin siinä olisi joku tarkoitus, mutta en tietenkään sano, että syntytehtäjällä johtaa jäljet, vaan tuntuu, että rahan menoa täytyy jatkaa osoitteesta Suomi osoitteeseen, tai eihän me enää itsenäisiä tietenkään olla, mutta Strasbourg kautta Brysseli, niin siellä tarvitaan nyt, kun nämä vaalitkin, nämä parlamentaarivaalit, niin miksi siellä on vain jotain 30-vuotiaita keskimäärin nämä ehdokkaat, jotka eivät kuulukaan ennen silloin, kun sinne yhdyttäytyttiin. EU:hun silloin aikoinaan noin keskimäärin 80-luvulla ja aikaisemminkin, niin eivät ne edes kuulleet ja tienneet, että miten raakaa peliä se on Bostonissa sanottu, mutta raakaa peliä myös Helsingissä tämä on. Että miksi? No minunhan pitäisi vastata tietysti, että miksi. Että rahavirta täytyy mennä. No sitten tuli tämä toinen aika erikoinen juttu tänä aamuna. Uutisissa sanottiin, että oliko se Kööpenhaminan pääministeriä on vahingossa tahallaan telottu. Että hyvänen aika. Mutta ei saa puolustautua, vaan heti oli sitä tuomitsemassa kaikki parlamentaarikot, puhumattakaan mistään toisista ihmisistä. No ei kansalaisilla ei ole mikään kiire ketään tuomita. Koska mä oon aina ymmärtänyt, että tuomarit on erikseen. Täytyy olla puolustusasianajaja. Eikö sillä, joka nyt vähän telo tai pahoinpiteli, niin täytyyhän hän saada puolustusasian ajaja. Ainakin oikeusvaltiossa, mutta eihän me olla oikeusvaltio. Ollaanko? Ei, ollaan. Niin, ajatelkaapa sitä. Joo, ja sitten vielä. No, me nyt olemme täällä taas, vaikka ei olekaan niin keväällä oli vähän lämpimämpää, niin vähän viileämmässä Eiran puistossa. Mutta emme me mitään sattumalta tavanneet. Täällä oli yksi poika, kun tulimme tähän ainoalle penkille, missä on vähän lämpimämpää. Kun täällä on näitä, oliko niitä 10 vai 14 penkkiä tässä ympäri, niin kaikki on puitten alle ja lehtien varjossa. Ja kylmä on tuolla päässä, missä silloin ei ollut vielä lehtiä, mutta täällä, niin ajatelkaa. Niin tässä istui nuori poika koiransa kerran. Mä en muista, mikä se kerralla oli. Se oli sillä Satakunnassa. Se oli sillä Kerolla. Joo, Kerolla se oli. Niin, mutta hän oli koiransa kerran. Ja hän osoittautui, että hän on uskovaisia ihmisiä. Ja kun vielä nuori oli, niin hän oli hyvin innostunut siitä.
Ja sen takia minä sanoinkin, että kun minä olin näin vanha, niin ei näitä seurakuntia oikein jaksa enää juosta edestakaisin, kun niissä on käynyt ja niissä on ollut ihan aikalaiset, ihan ymmärrettäviä ihmisiä, jotka ovat varoittaneet kaikesta epämääräisestä. Mutta meillä oli hyvä hetki tässä, ja sekään ei ollut sattumaa, niin kuin sanoin, vaan sallimusta ja johdatusta. Hän nimensä on muuten Aaro, ja hän oli sitten Aaro Eeran puistossa. Kiitos teille, rakkaat ystävät. Ehkä me vielä tapaamme.